rakastaa itselleni. Olet kyllä suloinen. Hirveän nopeita oppimaan sauvan käytön. Nori! Anna olla nyt. Ei. Nyt loppu toi. Miten paljon sitä voi komentaa? Voihan nopeuttaa. Hyvin. Sä voit vaikka pujahtaa just tuolla tavalla lauman välistä sitten. Hyvin. Näin! Mamma sanoo, että nyt muuten liikutaan. Hyvin. Se miettii tätä yhtä lammasta nyt ja anna miettiä. Kävelet siitä suoraan. Näin! Hyvä! Sano vain. Hyvin. Hyvin. Hieno. Hyvin. Hieno. Hyvä. Kattokaapa laumaa nyt. Mut eikö ole jännä, kun te näette sen oikein hiljaisen voiman, miten erilaista se on verrattuna siihen, että se koira tavallaan heittää koko ajan sitä painetta taakse, mutta tulee sieltä myös pois. Se näyttää sille, kun ne ei tekisi mitään, kun ne kulkee niin nätisti. Ja silti tavallaan niin kuin se koiran voima on ihan mieletön siellä takana. Tässä on jotain niin kuin sapen tossa. Tälleen ne tekee kaikki. Okei, Ja sitten kun ne oikeasti rupeaa tekemään töitä ja ne on varmoja itsestään, kaikki rodut tekee tällä tavalla hillitysti ja rauhallisesti. Hyvin. Sä pääset nyt vähän liian helpolla. Toivottavasti tämä on paljon hankalampi sitten, kun tämän kanssa joskus aloitetaan, niin sä opit vielä enemmän ohjaajana. Mitä hankalampi koira meillä on, sen parempia meistä tulee, niin se vaan on. Hyvin. Hyvä. Ja taas huomaatte, lammas huomautti, pysy omalla puolella, käynyt nopeammin sinne paineeseen. Ja paineesta pois, niin päästään liikkumaan. Hyvin. Eikö tylsää? Kuumaa. Hyvin. Tää pääsee jo tonne isoon aitaan kanssa tänä päivänä heti seuraavalla sortilla. Oliko tääkin? Ei nyt eka kerran. Oli. Ihan uskomaton. Et ei se oo, vaikka me aloitetaan aikuisen koiran kanssa, niin toinen käsi kuinka se niin. Hyvin. Hyvin. Koita alussa muistaa aina ne, niin kun ne tavallaan ohjaavat kädet vaihtuu. Ja se, että se pullo ei ole oleellinen tälle koiralle, vaan sä voit pitää sitä tällä tavalla sitä sauvaa ja vaan liuutat sitä puolelta toiselle. Sillä ei ole väliä, onko se pullo siellä vai eikö. Se pullo on ainoastaan koirien turvallisuuden takia. Hyvä, näin. Hyvin. Ja silloin sitä ei tarvitse käännellä tavallaan ilmassa. Hyvin. Hienosti. Yksi käännös vielä ja voit lopettaa, tää on ihan tylsää sen mielestä. Niin sit lähdetään se, nyt kipasit vähän ylöspäin. Hyvin. Vähän ylöspäin vielä sieltä. Pistät hakemaan sen. Nouse pikkusen ylemmäs. Ja kun huomaatte, ne on hirmu herkkiä ne kohdat, missä meidän pitää olla, jotta se koira lähtee. Niin kun huomaat, hyvin vielä. Kun huomaat, missä se on tavallaan se pullon paikka tai se sauvan paikka, jotta se koira kääntyy oikeeseen suuntaan. Nyt voit lopettaa sen takia, että sä pääset jo ylöspäin. Eskarista. Niin, te pääsette nyt niinku eka.